Hyvää päivää, tässä toimittaja Toivonen, Hattula Finland. Ja niin kuin näette, niin toimittaja Toivonen on selkeästi surffaritiedon valtaväylillä. Se lukee tuossa pipossakin, eli surffaa, minkä surffaa. Tästä lähtien hän tulee esittämään noin kerran viikossa oman blogikatsauksensa videolla, koska tuntuu olevan niin, että on suorastaan vanhanaikaista lähestyä enää millään muulla kuin tällä kuvallisella medialla. No, kuinka tähän on nyt tultu sitten, niin minä itse asiassa mietin tätä asiaa viikko sitten, kun katselin televisiosta, oliko se nyt sitten Uutiset vai Ajankohtainen kakkonen vai joku muu erittäin mielenkiintoinen ohjelma, jossa oli joukko nuoria kasattuna johonkin messukeskukseen, jossa mietittiin sitä, että kuinka voi tulla tämmöiseksi videobloggaajaksi. Se on hyvin yksinkertaista, ajattelin minäkin sitten kokeilla, ja nuorelta 10-vuotiaaltakin kysyttiin, mitä sä meinaat oikein sitten esittää siellä, niin hän sanoi, että ihan kaikenlaista. Ja jollakin oli jopa 75 000 katsojaa. Minä aion pureutua päivän poliittisiin ja kulttuurillisiin, tieteellisteknisiin ja lingvistisiin asioihin ehkä enemmiltäänkin ja kaikkeen, mikä nyt kiinnostaa täällä maapallolla. Annan myöskin sääkatsauksen Hattula Finlandista. Sää näyttää tällä hetkellä olevan erittäinkin sateinen. Puut heiluvat vahvasti, ovat silti vielä lehtipuut lehdessä ja männytkin pystyssä. Linnut sen sijaan ovat lopettaneet pöntössään pesintänsä ja ehkä jo lentäneet talvea pakoon etelään. Sinnehän se suomalaisenkin mieli halajaa aina syksyn tulleen. Minkki, onko tukka hyvin? Kyllä. Ja. Kiitos. Ja tosiaan, niin palaan asiaan enemmän substanssin kanssa kuin tässä tuoreessa lehdessä vieressäni. Digitaalisesti sekin, niin käyn läpi sitten pääsivun asioita yhdessä teidän kanssanne ja toivotan tähän oikein paljon palautetta ja nyt voisin sanoa näin, että kyllä varmaan näes Hattulasta lopetetaan tähän ja palataan taas asiaan. Terveisin toimittaja Toivonen, Hattula Finland. Kiitos.